Vuohenputki on kevään ensimmäisiä villiyrttejä ja se ilmestyykin jo heti huhtikuussa. Vuohenputkea voi hyödyntää ihan koko kesän ajan, sillä täältä alta löytää yleensä tämmöisiä pienempiä versoja. Ja näitä saattaa löytää ihan myöhäänkin syksyllä. Ja jos haluaa ja omassa puutarhassa on, niin tämän voi niittää tämän koko kasvuston ihan monta kertaa kesässä ja se kasvaa sieltä aina uudestaan. Vuohenputki kasvaa Etelä- ja Keski-Suomessa, mutta pohjoisempana se on harvinainen. Vuohenputkesta käytetään nuoret versot ja lehdet. Vuohenputken maku on parhaimmillaan silloin, kun nämä lehdet on tämmöisiä vaaleanvihreitä ja tällä tavalla hieman supussa. Myöhemmin se maku muuttuu karvaamaksi. Eli näissä isoimmissa versoissa se on sitten jo se maku muuttunut, että näitä ei niinkään kannata enää käyttää. Vuohenputken tunnistaa kourumaisesta lehtiruodista. Se muodostaa tämmöisen ikään kuin V-kirjaimen tai kolmion. Lisäksi hyvä muistisääntö on pyhä kolminaisuus. Eli tästä varresta lähtee 3 lehteä, jotka haarautuu 3 osaan. Nämä lehdet saattaa olla myös vähän epäsymmetrisiä, eli tässä näkee, että tässä on niin kuin, ei olekaan 3 lehteä, vaan on, tuo yksi on kasvanut vähän niin kuin tuohon yhteen, mutta tämä on silti ihan selvä vuohenputki. Lisäksi tätä kasvia kannattaa tällä rutistella, jolloin se vuohenputken tuoksu tulee paremmin esille. Siinä on semmoinen porkkanaa tai selleriä muistuttava tuoksu. Vuohenputki leviää rönsyilemällä. Ja se kasvaakin tämmöisinä tiheinä kasvustoina, esimerkiksi just puutarhoissa tai joutomailla. Tämän vuohenputken tunnistamisessa pitää olla ehdottoman varma, ettei sekoita sitä myrkyllisiin näköislajeihin. Ja niitä on tämmöinen myrkkykeiso, myrkkykatko ja hukanputki. Mutta monet sanoo, että ne muistuttaa oikeasti aika vähän toisiaan. Eli niillä on paljon ohkaisemmat lehdet ja myös monihaaraisemmat. Lisäksi tämän vuohenputken saattaa sekoittaa karhunputkeen, mutta tässä on myös tällaiset moniosaisemmat ja kapeammat lehdet. Tämä karhunputki tosiaan eroaa aika paljon tästä vuohenputkesta, eli no, tietysti pienenä versiona saattaa näyttää vähän samalta, mutta sitten kun isommaksi kasvaa tämä karhunputki, niin tämä on selkeästi tämmöinen paksumpi varsi. Ja muutenkin isompi kokoinen, ja tämä kasvaa yksittäin, että ei tällä tavalla näin runsaina kasvustoina kuin tämä vuohenputki. Tämä karhunputki, tämä ei ole mitenkään myrkyllinen, ja tätäkin voi itse asiassa käyttää ihan ruokana, mutta ei ehkä ihan tässä vaiheessa enää, vaan silloin kun se on niin kuin pieni verso. Että se maku ei ole silloin kitkerä niin kuin tässä isommassa. Jos on epävarma tunnistamisen kanssa, niin aina kannattaa seurailla 1 kesän ajan sitä kasvin kasvua. Ja sitten kerätään vasta seuraavana kesänä, kun on 100% varma siitä tunnistamisesta. Vuohenputkea voi käyttää salaateissa. Sitten se sopii leivän päälle. Sitten voi laittaa piirtelön joukkoon. Ja lämpimissä ruuissa sitä voi käyttää pinaatin tapaan. Erityisen hyvin tämä vuohenputken maku sopii yhteen perunan kanssa. Ja mausteenahan vuohenputkea voi käyttää persilian ja lipstikan sijaan. Tässä vuohenputkessa on paljon valkuaista sekä lisäksi rautaa, kaaliumia, magnesiumia ja C-vitamiinia. Vuohenputki kannattaa säilyä kuivaamalla, tai sitten se voi pakastaa, kunhan sen on ensiksi ryöpännyt eli kiehauttanut nopeasti.